ihan pilalla. Mitenköhän sitä... Tää vähän vauhtia. Pitää varmaan vaan... Nyt tuossa on jäätävä kivi tuossa. Niin onkin. Jee! Yeah. Jee, rampi lähestyy määrällä. Arvattee kaasuhirta nyt. Parattee kaasuhirta nyt. Tuo on aika paha. Tuossa on toi kaatunut puu, niin sen takia näkyy vähän renkaat. Tuossa näkyy toi kaatunut puu. Se on siisti seurata täällä, kun jätkä kipuaa. Joo, varma. Tiedätkö, kun näyttää ihan tasaiselta ja sitten jätkä ei millään pääse eteenpäin. Nössöjä ne kiipeilyseuralaiset, kun niillä on valjat. Ihan kuin olisi kaupasta hakenut vaan märkiä länttejä tuu. En mä saa sitä. Ai rottaa. En kyllä enää.